Elikkä mun nimi on Juho Pollari ja mä oon Paita-baarin toimitusjohtaja ja perheyrittäjä. Paita-baari on merkkivaatteiden erikoisliike kaikille, jotka arvostaa laadukkaita vaatteita ja asiantuntevaa palvelua. Paita-baarilla on kivijalkaliikkeen lisäksi myös verkkokauppa, joka on perustettu vuonna 2021. Digimarkkinointi sen takia, että moni nykypäivän ostopäätöksistä alkaa verkossa. Me koemme, että digimarkkinointi on välttämätön työkalu myymälän sekä verkkokaupan myynnin tueksi. Aihio valikoitui kumppaniksi siksi, että me tarvittiin oikeasti asianosaavaa ja luotettavaa markkinointikumppania. Yhteistyö Aihion kanssa lähti aika sujuvasti ja jouhevasti liikkeelle. Laitettiin aika nopeasti hommat pyörimään ja digimarkkinointi käyntiin. Aluksi tehtiin vähän tutkimusta siitä, mitä hakusanoja ja minkälaista mainontaa me halutaan yritykselle. Ja sen jälkeen ruvettiin pohtimaan kohderyhmää ja paikkaa, missä me haluttiin meidän mainoksen näkyvän. Aihio on siitä erinomainen yhteistyökumppani, ettei tarvitse miettiä, mitenköhän meidän markkinoilla menee, vaan voi luottaa siihen, että asiantuntevat ammattilaiset osaa ja tietää, miten brändiä markkinoidaan verkossa. Aihiolla ollaan pystytty saamaan myös dataa siitä, kuinka paljon meidän yrityksen sivuilla on kuukausittain kävijöitä ja kuinka paljon sieltä rahaa tulee. Aihiolla asiointi on ennen kaikkea helppoa. Se on hauskaa, mukavaa, siellä on hyvä porukka. Aihio on myös antanut mulle lisäaikaa tehdä muita yritykselle tärkeitä asioita. Ja Aihiolla saa avun todella nopeasti. Vastataan vaikeisiinkin kysymyksiin. Heihin on helppo ottaa yhteyttä. Ollaan saatu meidän verkkokauppa rullaamaan tosi hyvin. Liikevaihto verkkokaupassa on tuplaantunut. Ainakin tuplaantunut. Aihion ansiosta ollaan saatu paikallista näkyvyyttä ja meidän yritys näkyy hakutuloksissa todella korkealla ja ollaan saatu paljon myös orgaanista näkyvyyttä meidän verkkosivuille. Ja siis todellakin niin kuin uskallan suositella Aihiota kaikille, jotka tarvii verkkomarkkinointia tai hakusanamainontaa tai oikeastaan minkälaista mainontaa vaan.